Mä esiinnyin netissä taas 14-vuotiaana ja hain seuraa omanikäistäni ihmisistä. Me saatiin kymmeniä yhteydenottoja, joista valtaosa, ellei jokainen, aikuisilta miehiltä ja joissa valtaosassa, ellei jokaisessa, keskustelu kääntyi seksuaalisävytteiseksi melkein heti. Tässä videossa me perehdytään yhteen näistä tapauksista, joissa tällainen mies tuli tapaamaan tätä 14-vuotiaasta ihmistä. Eli tässä videossa meidän kohteeksi valikoitui tällainen 35-vuotias mies Pirkanmaalta, joka ajoi tänne Vantaalle asti tapaamaan tätä 14-vuotiaista tyttöä. Tämä mies aloitti tämän keskustelun kysymällä, että moi, mitä sulle kuuluu, johon vastattiin, että hyvää kuuluu. Tietenkin kysyttiin, että minkä ikäinen tämä mies on ja että mistä hän on, johon hän vastaa, että hän on Pirkanmaalta ja 35 ja kysyy myös, että minkä ikäinen tämä meidän henkilö on. No, mehän ollaan tietty 14-vuotiaita ja sitten ollaan Vantaalta, koska ollaan itsekin täältä. Hän kertoo, että hän käy PK-seudulla pari kertaa kuukaudessa, ilmeisesti sen takia, että me jatkettaisiin sitä keskustelua sitten hänen kanssaan. Ja tällä myös se ohjaa tavallaan siihen, että olisi halukas tapaamaan tätä 14-vuotias tyttöä sitten. Tässä vaiheessa me kerrotaan, että ollaan 14-vuotiaita ja kysytään, että jos ei haittaa. Hän vastaa, että live-seuraakin etsit, eipä tuo ikä varmaan haittaa, riippuu tietysti, että minkälaista seuraa haet ja mistä itse tykkäät. Eli ei häntä haitannut selvästikään tämä ikä. Tähän vaan vastaa, että on vaan yksinäinen ja tässä vaiheessa hän kysyy, että kuvaa meistä, annetaan hänelle kuva ja hän laittaa vastapalveluksi kuvan itsestään ja kommentoi, että tämä meidän henkilö on söpö. Sitten hän kysyy, että miten me tykätään tehdä vapaa-ajalla ja kerro, että tykkää katsoa YouTubea ja olla kavereiden kanssa ja hän vastaa vaan juu. Sitten tulee yhtäkkiä 2 viikon tauko juttelusta, hän ei laita mitään eikä mekään oikein laittaa hänelle mitään, hän on aika kuiva, joten ajateltiin, että ehkä siirrytään sitten muihin henkilöihin kuin tähän. Sitten yhtäkkiä 2 viikkoa myöhemmin perjantai-iltana hän laittaa noin 8 maissa illalla, että moi, mitä sulle tänään? Tai itse asiassa huomenna. Oisin liikkumassa huomenna illalla kautta yöllä PK-seudulla. Ihan yhtäkkiä 2 viikkoa myöhemmin tällä henkilöllä ei puhuttu. Eli mitä mä ajattelen tästä on tavallaan se, että hänellä on monta ihmistä, kellä hän juttelee täällä PK-seudun suunnilla, näitä alaikäisiä tietty. Ja sitten tavallaan siinä vaiheessa, kun hän on tulosta, niin hän laittaa kaikille viestejä, että moro, mitä teet nyt sitten tänä yönä, että voisiko onnistua tämä tapaaminen ja toivoo, että sieltä joku edes tulisi sitten häntä tapaamaan. Ja mä vastaan, että ei mitään ihmeellistä, ja kysyn, että oliko halunnut nähdä vai, koska tässä vaiheessa mä en ole ihan varma vielä, että haluatko nähdä, vai oliko tää joku tällainen, että hän vaan kertoo tämän. Tässä vaiheessa hän kertoo, että ehkä seura voisi kelvata ihan susta kiinni, jos haluaisit nähdä tai tehdä jotain, ja näihin viesteihin kuuluu tällaiset silmäniskuemoit ja vihjaavat emoit. Joten tässä vaiheessa mä oikeastaan tiedän jo, mistä on kyse. Me tietenkin suosittaa ja kysellään vähän monen maissa ja hän ei tässä vaiheessa vielä tarkkaa aikaa tiedä, mutta kertoo, että kuitenkin jos seuraavana iltana tulossa kyselee, mitä me haluttaisiin tehdä silloin. Me vastaan, että riippuu, että missä me tavattaisiin tietty ja vähän kysellään vielä, kuinka myöhään tämä olisi tämä tapaaminen sitten. Hän kertoo, että joskus 21-22 aikaisintaan ja kysyy, että onko se joku aikataulu vai, johon vastaa, että ei silleen, pitää vaan miettiä, miten pääsee kotoa lähtemään niin kuin normaali 14-vuotias. Kun ei voi varmastikaan lähteä keskellä yötä kotoaan tapaamaan aikuista miestä. Kysyn vielä, että mitä tehtäisiin, koska koitan hänestä lypsää tavallaan sitä, että hän sanoisi jotain oikeasti pahaa ja sanoisi sen, että hän haluaa sitä itseään. Hän sanoo, että en tiedä, jotain kivaa voitaisiin tehdä ja lypsän lisää, kerro toki lisää sanomalla. Hän sanoo, jos leikittäisiin autossa jotain kivoja tutustumisleikkejä, tää oli kaikki mitä tarvittiin oikeastaan tästä miehestä. Näillä tutustumisleikeillähän tämä mies tarkoittaa totta kai tai jotain seksuaalisia akteja. Ja vastaa vaan, että vaikka, että missä tavataan ja että haluaisin kuitenkin julkisella paikalla eka. Hänelle käytetään julkinen paikka ja hän ehdottaa, että voitaisiko me keksiä joku hyvä paikka. Niin sanotaan, että toi Tammiston City Market voisi vaikka sitä toimia, että se on auki yölläkin, että jos hänelle menee sitten vähän myöhempään, niin pystytään siinä sitten eka näkemään ja siitä jatkamaan sitä hänen autollaan eteenpäin. Sitten taas aamulla kysytään, että monelta hän olisi tulossa. Hän sanoi, että tarkoitus olisi toissa olla 21-22 aikoihin paikalla sitten. Ei ollut aikataulu siis vieläkään muuttunut. Todetaan hänelle, että ilmoittele sitten, kun olet täällä päin. Ja tässä vaiheessa hänellä alkaa vähän epäilykset heräämään tästä tytöstä, niin hän kyselee, että sopiiko kysyä, että mitä sun kanssa voisi tehdä, ettei tuu sitten mitään vääriä käsityksiä. Me vastaa vaan, että joo, ollaan aika rohkeita, että ehdottele vaan. Niin
Hän kyselee, että ollaanko me koskaan tehty mitään miehen kanssa ja että ollaanko autossa koskaan tehty. No, eihän me mitään autossa ole koskaan tehty. Ja sitten tulee pitkä tekstiviesti. Ok, mun vaan pitää tietää, että oot oikeesti valmis tuleen ja että varmasti haluat tehdä mun kanssa asioita. Koska en halua turhaan sinne tulla ja en halua myöskään sitä, että jää huono fiilis tai pakotettu olla kummallekaan. Plus se, että koska oot niin nuori vielä, niin en halua mitään kuraa ja paskaa itselleni siitä saada, jos ymmärrät, mitä tarkoitan. No, kuraa ja paskaa hän tästä saa. Meiltä, sekä toivottavasti myös poliisilta, sekä nyt sitten myös videon myötä selviää, että mistä mahdollisesti muualtakin. Tähän vastaa, että joo, kyllä, sopii. Sitten hän pyytää erilaisia varmistuskeinoja todistaakseen, että me ollaan oikeita ihmisiä. Me toimitetaan nämä varmistuskeinot ja näin edespäin. Sitten kyselee, että asutaanko me siinä Sittarin lähellä, sanotaan, että juu, asutaan lähellä, että ei mitään ongelmaa, että älä tule hakemaan, että me kävellään siihen sitten. Sitten kertoo, että se on siinä 22 aikaa ja tää oli oikeastaan kaikki, mitä me tarvittiin, ja jäätiin odottelemaan, että hän sitten tulee. Me mennään siihen noin 10 maissa paikan päälle ja toissa laittaa hänelle valmiiksi viestiä, kai nähdään sitten sisällä eka. Me ollaan itse siinä noin 10 paikkeilla paikalla ja me nähdään, kun siitä ajaa ohisalaa harmaa auto. Ja me tunnistan sen kuskin täksi henkilöksi, kelle me ollaan viestitelty. Ja siitä noin muutama minuutti myöhemmin hän laittaa, että miksi. Onhan täällä ulkonakin paljon ihmisiä tähän aikaan. Tässä perustellaan sitä, että me haluttaisiin mieluummin sisälle, että se on julkisempi ja turvallisempi paikka. Tämä mies on halunnut tavata ulkona todennäköisesti sen takia, että tässä olisi taas ollut tapaus, puskaus tai mahdollisesti joku nappaustilanne. Että hän olisi halunnut tämän tytön ottaa mahdollisimman nopeasti mukaansa, eikä olisi halunnut julkisella paikalla näyttäytyä, missä olisi voinut olla tälle tytölle jotain suojaa sitten muista ihmisistä. Hän sanoi tähän vaan, että mut enhän mä edes vielä tiedä oikeasti, että oot kuka sanot olevas, mutta joka tapauksessa on nyt täällä. Me tiedettiin tässä vaiheessa jo, että hän on siellä. Me sanotaan tässä vaiheessa okei, me puetaan päälle ja lähdetään kävelemään sen Sittarille. Tässä vaiheessa me hypätään autoon, kierretään se parkkipaikka ja varmistaa, että tää on oikeastaan henkilö tässä autossa, minkä mä näin. Ja olihan se. No, me mennään sitten City Marketiin toisesta ovesta sisälle ja mennään sinne perälle ja laittaa, että hei, on sisällä nyt. Niin hän vastaa tähän noin 5 minuuttia, 10 minuuttia myöhemmin. Hän kirjoittaa viestiä hyvin pitkään. Olisiko mitenkään mahdollista, että tulisi tulos vaikka tuohon 24 pesulan kyltin alle, että nää on sit ensin? Mä vastaan, että joo, kai se onnistuu. Ja tässä vaiheessa me alettiin toteuttaa suunnitelmaa estä ja lähesty. Me ajettiin hänen eteensä autolla. Me ajettiin hänen autonsa eteen autolla niin, että hän ei voi poistua parkkiruudustaan. Ja lähestyttiin häntä sitten siinä autolla, sillä hän ei uskaltanut toissaan sen sisälle tulla. Joko siitä syystä, että hänellä oli oikeasti pahat aikeissa tämän tytön kanssa, tai sitten siitä syystä, että hän pelkäsi, että siellä on vastassa me. Loput te näette tästä videosta. Mä haluan vielä varoittaa, tää video saattaa järkyttää herkimpiä, ja tää video on ehdottomasti hulluin tähän mennessä. Suoraan video. Aika kotko ehkä noin oikeasti vielä, kun mennään se taakse, koska mä ajattelin, että me tehdään sellainen stealth operation, mennään aika taakse ja sitten niillä lojaa se eteen. Sillä, että se näyttää, että se ettis jotain. Niin se on aika me hypätään autosta pois ja mennään juttuja sille. Onko se toi auto varmasti? Kamera. Jollain ei ole turvavyö. Miksi käynnisti auto? Se lähtee ajaa karkuun. Ei vittu. Ei vittu, on todellista. Miksi tulee tänne? En mä tiedä. Lähdetään perään. Soita oma puhelimen Lipsulle. Älkää lopettako kuvausta. Se vaihtaa paikkaa näköjään. Mä en nyt soittanut. Joo. Olettaa, että se... Olettaa, se pakettaa tohon noin. Soitapa Lipsulle silti. Että se liikkuu taas. Ei kato, mitä se tekee? Ei kuvaa, että se näkee ton kyltin paremmin. Mitä nyt? Niillä on. Ei mitään, se liikkuu taas. Se näkee mun mikrofonin vittu. Ei se näe. Tässä on valot. Mitä se tekee? Se ei osaa parkkeera. Se sammutti auto.
Aja se eteen nyt. Aja sen eteen. Se vaihtoi paikkaa. Tervetuloa kyltillä, aja eteen. Me tullaan heti ulos sen jälkeen. Hyi helvetti äijät. Noniin, kämä. Ootte te valmiit? Ollaan kämä. Se on ilo. Ketäs tulit tapaamaan? En mä oo tapaamassa ketään. Ei oo ketään tapaamassa. Me ollaan pajuttu puoli tuntia tässä katseltu, kun ajailee ympäri parkkipaikkaa ja nyt 24 parkkiin tai 24 sulla on kylttiä. Ja hei, älä vittu puhu paskaa, kun mulla on kuvat susta, live-kuvat susta. Me ollaan toissaan 3 osapuolen tutkintayksikkö ja kaikki tiedot menee poliisille. Meillä on aikaisempia nappauksia, jossa poliisi on tehnyt tutkimuksia ja saanut sitten ihan niinku oikeesti napattua näitä ihmisiä. Ja no, meitä on tässä 4 ihmistä. Haluatteko antaa mielipiteen? Onko tää sama jätkä? Kyllä se samat näyttää. Mitä mieltä sä oot? No voi olla. Voi olla. Voi olla kovasti näköinen. Voi olla, että on sama jätkä. Mitäs onko se sama jätkä? Eikö sulla ole mitään sanottavaa asiasta? Ei oo. No, haluatko käydä viestejä mun kanssa läpi tässä? Voidaan keskustella yhdessä ihan rauhassa tässä. Ei ole mitään hätää, meillä on mitään pahaa tekemässä sulle. Me ei tietenkään voitais poliisille näitä tietoja luovuttaa, jos me tehtäisiin jotain pahaa sulle tässä paikan päällä. Et silleen sä oot turvassa, sulle ei ole mitään hätää, sulle ei ole käymässä mitään tässä. Se on sitten se, mitä poliisi päättää asialle tehdä. Mutta okei, minkä ikäinen tämä tyttö oli, ketä tuli tapaamaan? Jaa, en tiedä. Okei. No mitäs sit kun tää lukee vaikka, että on 14, niin varmaan toi... Onks tässä vai kysymyksiä, että Tähän on vaan numeroita. onks luetun ymmärtämisessä vika vai lukutaidossa vika? No voi olla kummassakin. Se voi olla jo kummassakin. Sanoit, että ikä on vaan numeroita. Niin on. Mitäs sillä tarkoittaa? No, sehän on vaan numeroita. Eihän kenenkään tapaaminen kai ole kielletty. Ei tapaaminen, mutta mitä ne tutustumisleikit täällä autossa? Niin. Ne voi tarkoittaa ihan mitä vaan. Ne voi tarkoittaa mitä vaan, mutta tässä tapauksessa ne tarkoittaa sitä. Sitä paitsi sä kyselit myös, mitä mä oon tehnyt, tai mitä tää 14-vuotias tyttö on tehnyt aikaisemmin Niin. kumppaneidensa kanssa, ja mitä se olisi valmis sun kanssa tekemään. Ja et eihän varmasti haittaa, että on vanhempi. Mä voin lukea tarkalleen sanasta sanaan, koska sulla on selvästi ongelma tämän asian kanssa. Mun vaan pitää tietää, että oot oikeasti valmis tulemaan ja että valmis haluat tehdä mun kanssa asioita. Koska en halua turhaan tulla sinne ja en myöskään sitä, että jää huono fiilis tai pakoittuolo kummallekaan. Pakoittuolo mistä? Tapaamisesta? Ai, tutustumisleikeistä, ponileikkiä täällä autossa vai? Äijä on kihloissa. Se on vaan sormus. Niinhän, se aina on vaan sormus. Mitäs pieni hetki. Oli sille kilpi. Vittu, mä katsoin, että sulla ei kilpeäkään paikoillaan. Niin mitäs vaimoke tai mikä onkaan tykkää siitä, kun se saa tietää tästä? Koska se saa tietää tästä kyllä. Meillä on resurssit siihen, me löydetään kyllä kaikki tieto susta ja saadaan tietää sun työnantaja sekä myös sun perhe. Ja pystytään olla heihin yhteydessä. Sä voit joko kertoa heille itse, tai sitten me voidaan kertoa heille. Kumpi tuntuu susta paremmalta ja luontevammalta? En tiedä. Koska fakta on se, että nämä viestit ja kaikki tämä tieto tulee menemään heille. He tulee saamaan tietää tästä. No, siinähän saavat sitten. Se, että sua ei huolestuta ollenkaan sen parisuhteen puolesta, että kumppani saisi tietää tällaista. Ei mulla ole mitään sanottavaa. Sulla ei sanottavaa vai salattavaa? Kumpaa sulla ei ole? Sanottavaa. Sanottavaa, okei, koska salattavaa sulla kyllä on. Ja sit se vaan, että plus se, että koska niin nuori vielä, niin en halua mitään kuraa tai paskaa itselle siitä saada. Jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Ja kyllä mä ymmärrän, mitä tarkoitan, koska Suomessa suoja-ikäraja on 16. Minkä ikäinen sä itse oot? Sä väit olevasi 35. Pitääkö se paikkaansa? Kyllähän se pitää. Koska me saadaan kyllä tietää, jos se ei pidä paikkaansa. No minkä ikäisenä sä sitten luulet pitämässä mua? En mä tiedä. Tosi usein meillä on aika monta nappausta ja tosi usein meille valehdellaan iästä, mutta kyllä mä uskoisin, että sä oot oikeasti 35. Sä näytät nimittäin 35-vuotiaalta. Eikö sulla ole mitään sanottavaa näistä viesteistä? Ei. Onko sä tehnyt tää aikaisemmin? En. Onko varma? Onko varma, että sä et ole viestellyt koskaan, koska meillä on 4, itse asiassa hetkinen, meillä on varmaan 15 profiilia. Ja se voi olla, että sä oot tullut viestelemään niillä aikaisemmin. En kyllä oo. Onko aivan 100 varmaa, että ei ole koskaan tullut viesteltyä aikaisemmin tällaiselle ihmiselle?
Kyllä todennäköisesti on. Todennäköisesti. Mä kysyin, onko sä aivan 100 varma? Kysyn se olen. just siitä, että onko ehkä mahdollisesti on. Koska meillä on niitä profiileja. Jos meillä tulee tietoon se, että sä viestellä muillekin, niin sä puhut paskaa. Me ei voi luottaa enää mihinkään, mitä sä oot sanonut tässä paikan päällä siinä vaiheessa. No mutta teidän pitäisi jo tässä kohtaa tietää, että mä oon lähettänyt jollekin mulle. Me tiedetään, että sä oot lähettänyt muille. Niin kelle? Kelle? No meidän muille profiileille. Juu. Ja me tiedetään varmaksi, että sä oot tehnyt tämän aikaisemminkin. Sä olit aika vainoharhainen siihen, että ollaan mä aito, mutta silti sä tulit paikalle. Minkä takia sä päätit tulla paikalle? Ja jos, palataan itse asiassa vähän taaksepäin. Jos tässä ei kertaa mitään väärää, niin minkä takia sä olit niin vainoharhainen tästä? Jaa. No kyllähän sä nyt jonkun syyn tiedät siihen. Ei mulla ole mitään kommentoitavaa. Ei sulla mitään kommentoitavaa. Se on ihan hyvä linja lähteä sillä. Mitä mieltä sä oot? Haluatko sä itse ilmoittaa sun kumppanille ja läheiselle, että sä oot tehnyt tällaista, vai haluatko sä me ilmoittaa? Mä annan sulle mahdollisuus ilmoittaa heille nyt siitä. Jos me nähdään, että sä ilmoitat siitä nyt heille, niin me ei olla heihin yhteydessä. Ja me ei laita viestejä. Sä voit kertoa tavallaan oman versiosta tarinasta. Mutta jos sä et oo nyt valmis ottamaan yhteyttä heihin, läheisiin, kumppaniin tai johonkin parhaaseen kaveriin tai johonkin, koska mä oon sitä mieltä, että jonkun pitää tietää tästä, koska pedofiliahan on sairaus. Ja se on hoidettavissa. Varmasti. Sä et oo vielä tehnyt mitään peruuttamatonta, sä et oo vielä tuhonnut kenenkään nuoren elämää, toivottavasti. Mä todella toivon, että vielä ehtinyt tuhoamaan kenenkään nuoren elämää. Mutta toihan on tosissaan sairaus. Se on hoidettavissa. Mä oon sitä mieltä, että sun pitäisi ehdottomasti ilmoittaa jollekin sun läheiselle tästä, jotta he voi varmistaa sen, että sä pääst avun piiriin ja että sä oikeasti haet apua. Ehkä pitäisi joo. Onko sulla joku läheinen, kelle sun kukaan sellainen, jolla olisi helppo ilmoittaa, tai kelle sä pystyisit puhumaan tällaista asioista? Kumppani tai paras kaveri? Mä ymmärrän, että kumppanille voi olla vähän hankala ilmoittaa tällaista. Kyllä mä varmaan jonkun keksi. Mä haluaisin kovasti nähdä, kun sä soitat tai pistät viestiä jollekin ihan vaan sen takia, että meidän ei tarvi heti kun sä lähdet tästä, niin soittaa kumppanille. Tai jollekin läheiselle. Tuleeko mieleen ketään, kuka olisi hyvä, kelle soittaa? Kelle kertoo, mitä sä olit tekemässä täällä? Onko sun lapsia? Ei. Ei ole lapsia. Okei. Onko sun läheisillä lapsia? No ei välittömässä läheisyydessä. Okei. Onko sä ainut? Ehkä ihan hyvä. Niin, ehkä ihan hyvä, mutta onko sä ainut lapsi? En. Et oo, okei. Sulla on sisaruksia? Vaan vanhempia. Ei vanhempia? Joo. Sulla? Vanhempia siitä. No, olisiko esimerkiksi niille vanhemmille sisaruksille hyvä ilmoittaa, koska musta tuntuu, että tavallaan sisarukset saattaisi ymmärtää tällaisen erheen, minkä saattaa tehdä niinku normaali ihminen. Mä haluan ymmärtää sua, koska mä ymmärrän, että toi on sairaus. Sille ei voi mitään sille, että kiihottuu alaikäisestä. Mutta se on sitten tavallaan eri asia, että tekeekö se asia eteen jotain. Siinä vaiheessa, kun sä teet se asia eteen jotain, siinä vaiheessa sairaus muuttuu rikokseksi. Ja tavallaan se, että olisi tosi hyvä, että sä nyt ilmoittaisit jollekin sun läheiselle. Tuleeko sun mieleen joku, kelle sä voisit soittaa? Ehkä Broidille. No kokeile soittaa Broidille ja me voidaan selittää samalla vähän, mitä on tapahtunut. Mä lupaan, mä en mustamaalaa sua mitenkään hänelle. Mä kerron asiat niin kuin on, mutta tavallaan saat tuoda oman puolensa siitä heti paikan päällä. Jos sä voit mitenkään soittaa. Se helpottaa ehdottomasti sitä hommaa. Silleen meidän ei tarvitse olla yhteydessä, koska se on tosi inhottavaa olla yhteydessä sun läheiseen sitten. Ja se loppui sitten siihen tää. No se tältä hetkellä loppuu tähän kyllä joo. Mä haluan tietty nähdä, että sä soitat siis jollekin, ja mieluusti kaiuttimella sille, että me kuullaan, että siellä oikeasti on joku. Mutta sä ymmärrät, mitä sä oot tehnyt on väärin kuitenkin. Kyllä. Hyvä. Se on ehdottomasti meille yksi tärkeimmistä, että sä ymmärrät itse se on väärin. Me ei voida oikein mitään enempää vaatiikaan. Toivotaan, että sä hakeist hoitoa. Soita vaan. Saanko mä puhua hetken? Saat totta kai, mä haluan kuulla, että siellä on joku oikeasti päässä sitten. Morjesta. Tässä on vähän tilanne päällä, niin tässä on pari ihmistä, jotka haluais kanssa puhua. Ja mä just tein vähän tyhmän jutun, niin kuunteleeko sä hetken? Laitatko kaiuttimella? Morjesta! Kukas meillä on puhelimen päässä? Saatko sitä puhelin vähän tänne päivän kuulisi? Anteeksi, mikä oli nimi? Okei, morjesta. Mikä sun veljen nimi olikaan? Aleksi? Kyllä. No, me ollaan toisessaan kolmannen osapuolen tutkintayksikkö, joka tutkii lapsiin kohdistuvia seksuaalirikoksia, jotka tapahtuu netissä. Ja
Kävi nyt sellainen tapaus, että Aleksi tuli tapaamaan 14-vuotiaasta tyttöä tänne Vantaalle. Ja me informoidaan nyt lähinnä sua sen takia, että jonkun pitäisi varmistaa, että Aleksi pääsee hoitoon. Koska Aleksi on sairas. Aleksilla on tällä hetkellä... No, tää on sairaus, mikä on hoidettavissa, mutta jonkun täytyisi auttaa hänet hoitoon ja varmistaa se, että hän myös hakeutuu sinne hoitoon, eikä vaan se jää siihen, hän lupaa meille sen hoitoon. Anteeksi? Saanko sitä kovemmalle sitä puhelinta? Ei Anteeksi? Niin, että puhun kyllä sille Aleksille. Hyvä. Onko sä tietoinen, että Aleksi olisi tehnyt tällaista aikaisemmin? Okei. Hyvä. Tosissaan me ei ollut tässä paikan päällä mitään tekemässä Aleksille. Poliisi jatkaa tietty oman tutkimuksensa myötä, mitä poliisi päättää tehdä, mutta ehdottoman tärkeää, että jos Aleksi pääsisi mahdollisimman nopeasti hoitoon ja saisi hallitusta hoitoa, pääsisi keskusteluryhmään, koska tämä on asia, mistä pääsee terapialla, pystyy hoitamaan. Mä oon pahalle, me yritettiin soittamaan sulle, mutta jollekin läheisellä on aina pakko ilmoittaa tällaisesta tapauksesta. Okei. Mä ymmärrän. Mutta ei mitään, hei, me ei haluta enempää tietenkään sua häiritä tästä asiasta. Me vielä hetki keskustellaan Aleksin kanssa ja sitten itse poistutaan paikan päältä ja sitten annetaan virallisesti loppuun homma. Mä suunnittelen hetken päästä. Yes. Tosiaan nämä kamerat on siis meidän omaksi turvallisuudeksi. Ja sen takia, että sä vois sanoa, että me ollaan tehty jotain, mitä me ei ole tehty, tai toistepäin, me ei voida sanoa, että sä oot tehnyt tai sanonut jotain, mitä ei ole tapahtunut. Koska muutenhan me voitaisiin mennä suoraan poliisille ja sanoa, että sä oot myöntänyt, että sä oot tehnyt jotain tosi sairasta. Mitä sä et ole tehnyt tai myöntänyt, mikä on niinku hieno juttu, jos et oikeesti oo. Voiko sä luvata meille sen, että tätä ei tapahdu enää ikinä, me ei tulla ikinä törmäämään suun täällä missään keskustelupalstoilla? Eiköhän? Siis ihan oikeesti? Eihän mä voi tietää, että mä en juttele kenellekään, ei kai se oo. Hei, jos... Siis, Herra Jumala. Siis ymmärrätkö sä, mistä se on kyse? Sä juttelet 14-vuotiaalle. Mutta mä lupaan, että mä keskustelen enää niille. Noniin, eli sä lupaat sen. Kyllä. Sen, että sä et keskustele 14-vuotiaille. Tai alaikäisillä ylipäätään. Noniin. Hyvä. Mä katsoin, että tuossa on Kik-profiilissa on melkein 3000 päivää vanha. Ja mä en usko sekuntiikaan sitä, että sä et olisi tehnyt aikaisemmin. Ja sä sanoit, että sä tuut PK-seudulla aina pari kertaa, vai parin kuukauden välein, niin sitä sulla itse asiassa. Niin missä päin sä itse asut? Pirkanmaalla. Eikö niin hän sanoikin? Kyllä, sehän siellä lukikin. Kyllä. Mut mä jotenkin uskon, että jo eka kerta, jos sulla on 3000 päivää ollut kikki, mihin sä käytät? Voitko sä näyttää meille sitä Kik-profiilia ja näyttää, että onko sä keskusteluja muiden alaikäisten kanssa? Voitko sä todistaa meille se, että sä puhuu alaikäiselle? Mä haluan nimittäin tietää sen, tai varmistaa tavallaan sen myös omin silmin, että se on totta. Mulla ei itse asiassa oo enää koko profiili, josta se poisti äsken. Ai sä poistit sen paniikista tässä äsken? Okei. Okay. No, näytti itse voi. Onko sä varma, pystytkö sä hakemaan siitä hakukentästä kiki? Okei, sä poistit oikeesti se. Minkä takia sä vaihoit tuolta tähän yhtäkkiä? Mä ajattelin mennä kauppaan. Ajattelin mennä kauppaan. Hakeen tupakkaa. Okei. Niin mä ajattelin, että sä possuttelitkin tuolla aikaisemmin jo. Mutta ei mitään, meillä ei varmaan mitään ihmeellisempää ja kysyttävää. Tuleeko teille mieleen jotain kysymyksiä? Ei. Mulla olisi sellainen kysymys, että mitä olisi tapahtunut nyt, jos olisi nyt tullut se 14-vuotias tyttö tänne, mitä olisi tapahtunut? Olisi todennäköisesti jänistänyt ja lähtenyt menemään. Missä vaiheessa olisit jännistänyt? Siinä vaiheessa, kun se on sun auton kyydissä? Ei kun siinä vaiheessa, kun se olisi ollut jossain täällä. Ei me voida luottaa tuohon. Sä olit puhunut jostain tutustumisleikeistä. Se, että jos sä puhut sellaista, toiko sä kondoomeja? Ei oo. Onko varma? On. Okay. Ja miksi sä olisit jänistänyt, jos sulla ei ollut aikeissa tehdä mitään väärää? Niin sekin. Miksi sä olisit jännistänyt, jos ei oikeasti tehdä mitään väärää? Ei mulla ole siihen mitään sanottavaa, en mä tiedä. Okay. Sä varmaan haluat, me lähdetään nyt. Aika lailla. Noniin, ei mitään. Toivottavasti ei enää ikinä tavata. Jos tavataan, niin mä voin luvata, että sen jälkeen seuraamukset on kovempia. Mä en voi tietenkään tietää, mitä poliisit tekee, mutta mä voin luvata, että sä et halua, että seuraava kertaa tapahtuu enää. Ei tapahdu. Noniin. Kiitos sulle. Jes, kiitti sulle, kun sä katsoit tämän videon. Se merkitsee mulle todella paljon. Seuraava video tulee toivottavasti taas kuukauden sisään. Me koittaa saada tää tahti nyt tasaiseksi, että saatais kerran kuukaudessa tällainen video.
Kertokaa kommentteja, jos teitä kiinnostaisi nähdä esimerkiksi jotain behind the scenes -materiaalia näistä videoista tai jotain myös muunlaisia videoita, koska mä mieluusti tekisin myös muunlaista kontenttia kuin pelkästään tällaisia videoita. Mä ymmärrän tietenkin se, että tämä kanava pyörii näiden videoiden ympärillä ja nämä videot ei koskaan lähtemässä mihinkään, enää tulee aina olemaan keskiössä. Muista tykkää tästä videosta, se näyttää mulle sen, että te pidätte ja haluatte näitä lisää. Ja muistakaa tilata tämä kanava, koska se on paras tapa, miten te voitte supporttaa tätä hommaa ja supporttaa mua tässä hommassa. Kiitos kaikille, me nähdään ensi videossa ja siihen asti se on moikka!